Kun halu on kova, jää sisältö yleensä tekemisen jalkoihin. Sanontahan kuuluu, että matka on tärkeämpi kuin päämäärä. Mutta päteekö tämä sama toteamus elokuvan tekoon? Eikö taidetta tässä tapauksessa luoda yleisölle, eikä niinkään tekijöille? Seuraavaksi kerromme teille kunnianhimosta, sinnikkyydestä ja epäonnistumisesta. Olin ollut jo muutamana kesänä Takon tehtaalla vuorotöissä ja sain siellä ollessani idean seuraavasta elokuvasta. Kyseessä tulisi olemaan siihen astisista projekteistamme kunnianhimoisin. Tämä eeppinen hanke oli nimeltään Tehtaiden Lumo. Tarinan kuvitteellisessa Lumon tehdaskaupungissa tapahtui teollisuusonnettomuus, jota tutkimaan lähetettiin isäni näyttelemä valtion rakennustarkastaja Sulo Arvola. Tarinan edetessä alkoi paljastua koko Lumon kaupunkia ravisuttava salaliitto, jonka koukerot ulottuivat valtionjohdossa olevan Kansan ja yhtenäisyyden puolueen riveihin. Tekemisen luonne sinänsä muuttui kyllä, sillä aihe, miljöö ja henkilöhahmojen määrä oli niin paljon aikaisempaa kunnianhimoisempi, että tällä kertaa projektia lähdettiin ihan kunnolla käsikirjoittamaan parityönä. Siksi päätettiin kirjoittaa kohtaukset ja dialogi ensimmäistä kertaa selkeämpään muotoon. Koska juoni oli monimutkainen ja hankala kertoa vain kuvin, päätettiin tarinaan lisätä uusi hahmo. Jermun näyttelemä nuorempi rakennustarkastaja Juhani Puistola, joka kävisi dialogia yhdessä Arvolan kanssa. Meidän teoria siis pitää paikkaansa. Epätavallinen sortuminen. Suunnittelin rakennusyhteisölle, Lumon perheyritykselle sekä yhtenäisyyspuolueelle omat logot. Nämä näkyivät elokuvassa hahmojen roolivaatteissa, lakeissa, kypärissä, asiakirjoissa, kirjeissä sekä pohjapiirustuksissa. Jopa pienoismallin rakennelmissa sekä kulkuneuvossa oli omat logonsa. Kuvitteellinen Lumon tehdaskaupunki sekä sen lukuisat kuvauslokaatiot saivat miljöönsä Tampereelta. Kuvauspaikat oli nyt siis pirstoutunut ympäri Tamperetta suhteessa siihen, että aikaisemmin oli puuhailtu maksimissaan 1-2 kuvauspaikassa. Mulla on paha aavistus tästä. Selvä. Esimerkiksi Tullintorin pihalla kuvattiin tutkintaa kypärät päässä samaan aikaan kun selän takana tuijottaa rivi treenaajia kuntosalin lasiseinän takaa. Ei jumalauta, tässä on. Ai kaatuu kyllä kaikki. Ja koska valtaosa elokuvasta kuvattiin talvella, niin lähes kaikissa ulkoseteissä oli tosi kylmä, koska meillä oli roolivaatteena kauluspaita, suorat housut ja liivi. Päässäkin vaan lakki, jossa ei ollut mitään korvien suojaa. Ennen sitä, kun sä sanot sen, niin sanot sillä niinku, haluatko sä hanskat? Ei, äkkiä Dokumentteja sä... Mulla ei ole ihan. Uudestaan. Noniin. Annas piirustuksen. Tehtaiden Lumo oli ensimmäinen projekti, johon isäni silloinen työkaveri Asko Järvinen suostui tulemaan mukaan. Hän näytteli Lumon perheen Sixteen kätyriä. Hei, mistään tällaista ei sovi. Mikä toi käsijuttu? Tuuri Paki, sullahan on luvattu tästä jo. Meni taas äänessä. Asku, että ostetaan kossupullos. Muistan, kun oltiin ensimmäistä kertaa kuvaamassa yhdessä kohtausta entisen Pyynikin Trikon tehdasalueella. Kuinka yllättynyt olin Askon hyvästä ilmaisusta, jolla ei ollut mitään aikaisempaa kokemusta näyttelemisestä. Sulla on 2 tuntia aikaa. Ja tää voi vaan sun pelastaa. Tehtaiden Lumoa kuvattiin suurimmaksi osaksi talvella 2003-2004, jonka jälkeen alkoi vuoden kestänyt varusmiespalvelukseni, joka hidasti, mutta ei pysäyttänyt tätä kunnianhimoista hanketta. Mehän itse asiassa oltiin kuvaamassa Takon tehtaalla kohtauksia vielä päivää ennen Tonin lähtöä palvelukseen. Tuon aikana kuvauksia jatkettiin
ja leikkaustyö aloitettiin. Jo siinä leikkaustyön alkuvaiheessa meille alkoi yhdessä valjeta, että dialogivetoisista kohtauksista rakennettu tarina oli tylsä. Käytännössä siis ymmärrettiin, että elokuvasta ei tulla saamaan taiteelliselta tasoltaan sellaista, johon tekijöinä oltaisiin tyytyväisiä. Ja kovempaa kuin huominen kanava. Tästä huolimatta jälkituotantovaihe piti aloittaa heti, kun pääsin armeijasta. Elokuvassa teollisuusonnettomuuksien seurauksena tehtaiden piippuja sekä rakennuksia sortui. Toni oli jo alusta lähtien päättänyt rakentaa näitä kohtauksia varten erilaisia pienoismallirakennelmia, joiden avulla pystyttiin luomaan illuusio tapahtumista. Näistä yksi oli alussa nähtävä laajakuva tehdaskaupungissa, jossa yksi teollisuuspiippu horisontissa sortui. Kaupungin rakennukset koostuivat maitopurkeista sekä keksipaketeista, joiden pintaan oli tulostettu tekstuurit kuvastamaan tiiliseiniä sekä ikkunoita. Musta hiekkapaperi ajoi huopakaton virkaa ja perunajauho toimi lumena. Lopulta 3 viikon valmisteluiden jälkeen setti lavastettiin autotalliin, joka sitten valaistiin. Ostin savukoneen, josta sitten johdimme itse tehdyllä putkella savun suoraan piipun alle ja laitoimme piipun roikkumaan ohuilla langalla katosta. Kun tuli aika kuvata, päästimme savua putken kautta ylös ja pudotimme piipun alas. Parasta oli, että pystyimme toistamaan tämän useaan kertaan, kunnes ajoitus, savun määrä sekä pudotusnopeus olivat kohdallaan. Anna olla, paikalla. Nyt on sauva. Miniatyyrikohtausten tekeminen oli kuitenkin hidasta ja me ei onnistuttu kaikissa efektikuvauksissa, kuten oltaisiin haluttu. Joten lopulta päädyttiin käyttämään 3D-efektejä. Vaikka niistä saatiin aikansa nähden suhteellisen toimivat, ei niissä ollut sitä samaa tunnelmaa, joka miniatyyrimalleissa oli ollut. Kun Tehtaiden lumoa oli tehty yli 2 vuotta, päätin hankkia säveltäjälle soitinkirjaston, ulkoisen äänikortin sekä MIDI-koskettimiston. Tästä alkoi intensiivinen musiikin tekovaihe, joka kesti lähes vuoden. Tämä on ihan ensimmäinen kappale, mikä pitäisi tulla siinä, kun se on luminen kaupunki alussa. Niin kuin tossakin on nyt pistänyt, että kehittelevä kiihtyy, teema soi voimakkaasti. Tehtiin tämmöinen aika menevä rytmi tähän. Saataisiin katsoa semmoinen koukku, että tämä saisi mielenkiinnon herään ihmisissä. Nyt teimme enemmän teemoja ja haimme melodisempaa otetta kautta linjan. Kaikki oli meille uutta ja teimme näin tarkasti ensimmäistä kertaa. Lopulta jälkituotanto oli venynyt 2 vuoden mittaiseksi jaksoksi. Ja saimme Tehtaiden lumon valmiiksi helmikuussa 2007. Siis melkein 4 vuotta sen jälkeen, kun idea oli alun perin syntynyt. Tehtaiden lumo oli kunnianhimoinen, paljon aikaa ja vaivaa vaatinut prosessi, joka lopulta oli karvas pettymys. Vaivan näkö jälkityön osalta ei ollut pelastanut kokonaisuutta. Oliko tekemisestä tullut jo liian isoa ja kunnianhimoista suhteessa lähtökohtiin sekä resursseihin? Elokuvien julkaisu tapahtui suomalaisilla indie-leffayhteisöjen sivustoilla, joita siihen aikaan kutsuttiin yhdistävällä termillä Findie. Yle teki aiheesta ihan jutun ajankohtaisohjelmaansa
jossa myös tehtaiden lumosta näytettiin lyhyitä pätkiä. Ei voi ainakaan valittaa, että olisi jäänyt ilman valtakunnallista ruutuaikaa näissä hommissa. Taika mä heitän laki, niin silloin ohjaan tossa, kun mä huomaan, että mennään niinku sivuttaa. Tätä ohjaa. Ah. Tuli sinne asti. Nyt